Tervehdys täältä valtakunnan koronapääkaupungista. Meiltä on jonkin verran kysytty, että mitä viikko sitten Korkki-TV:ssä tarkoittivat ne isot jääkuutiot kirjastokeskus Oodin edustalla. Asialla oli Euroopan ympäristöpääkaupunki 2021, Lahti. Lahdellahan on tunnetusti mielikuvitusta. Jo muinoin sikäläiset ristivät Lätäkön nimen mielikuvitusrikkaasti Vesijärveksi ja sen pohjukkaan rakennetun talorykelmän nimeksi antoivat ytimekkäästi Lahti. Niillä eväillä mennään siis. En tiedä, liittyykö se tähän ilmastoteemaan, mutta sitten viikonloppuna tässä takana Mannerheimin tiellä pidettiin autoilijoiden torvimielenosoitus. Ja tottahan se on, että bensan hinta tosiaan alkukesästä kipusi yli vuoden 2008 hintatason. Vähemmästäkin kamelin selkä katkeaa. Itse olen hiukan enemmän kiinnostunut siitä, että miksi viime tiistai- ja keskiviikon välisenä yönä bensan hinta nousi 10 sentillä. Ja miksi tuo sama ilmiö tapahtui myös edellisen viikon tiistai- ja keskiviikon välisenä yönä. Nyt kun hallitus uhkailee panna sinne tänne koronarajoituksia viskovat aluehallintoviranomaiset kuriin jo suorastaan lain voimalla, niin voisi jonkinlaisen kunniamitalin myöntää sille kansalaiselle, joka ymmärtää, mitkä koronarajoitukset missäkin ovat kulloinkin voimassa. Toisaalta voisi tietysti kysyä, että kuka sen 2 metrin turvavälin on käskenyt kirjoittaa sinne tilapäiseen tartuntalain muutokseen. Sitähän ne avit tässä nyt sitten seurailevat ja jännittäväksi menee, muuttuuko se sosiaali- ja terveysministeriön ohjauskirjeellä, kun se kerran se 2 metriä on lakiin kirjattu. Mutta sille alkaisi jo pikkuhiljaa olla kysyntää, että jos vaikka joku kehittäisi semmoisen mobiiliaplikaation, mistä ne voisi helposti kulloisenkin sijaintipaikan turvin tsekata, että millä rajoituksilla nyt juuri tässä, vaikka tässä musiikkitalon pihalla, töölössä oikein just tänään mennään. Se olisi kova juttu. Ei muuta kuin vinkiksi, nörtit. No onneksi koronarokotukset sentään etenevät siis niillä, joilla etenevät. Injektio vai intuitio? Kas siinä pulma. Paikallisia uutisia täältä Töölöstä. Posti muuttaa takaisin postitaloon ja tämähän avaa suorastaan huikeita näköaloja. Ehkä vielä nähdään sellainenkin ihme, että Valtionrautatiet VR muuttaa rautatieasemalle ja ehkä jopa kuppa palaa tänne Töölöön. No, aurinko paistaa ja valtiovarainministeri on meille kertonut, että taloudessa on poutasää, joten mikäs tässä on sitten lauleskella pellava pää.